Huomio, huomio, pitkä oikein, tosi hidas. Mene, aukee vähän. 6. Vasen täys, 180. Vai pikkulyppy, 3. Oikee eri mene, kirraa. Jarru 3, pitkä vasen, nopee. 3, 2. Vasen täys, 5. Oikee täys, miinus, pitkä. Vasen täys, miinus, aukee. 7, oikee nopee. Vasen täys, miinus, 3. Keskeltä ylitys, 100. Oikee eri kirraa, 7. Vasen, aukee, 7, nyt vasen laita, 4, oikee, K, mene ja aja, 200, hae vasen, nope, tiukka, kirraa, ja pidä, oikee, vasen, eri. Oikee täys miinus, vasen täys miinus, pitkä 3, vasen täys ylinypyn, oikee eri 7. Vasen loima aukee, 100. Oikee täys miinus, 3, oikee täys, 5. Oikee loima pitkä, vasen täys miinus. Oikee eri. Maali.